Pimppalipamppu. No, olipa kerran mies, jonka vaimo sai 5-kiloisen poikalapsen. No tämä mies, tämä herra, se innostui siitä asiasta niin kauheasti, että hän ryntäsi Aamulehden toimitukseen ja laittoi sinne lehteen semmoisen ilmoituksen, että vaimoni se ja se nimeltään on löytänyt 5-kiloisen kultakimpaleen. Ja pani vielä oma nimes siihen alle. No, näppärä innokas lehtimies luki tämän uutisen ja ajatteli, että oho, onpas tässä näin kova uutinen ja lähti tekemään tästä valtavasta kultalöydöstä sitten tuota juttua omaan lehteensä. Nyt täytyy sanoa etukäteen teille, rakkaat katselijat, että älkää antako mielikuvituksen liikaa lentää. Etenkin Helsingin herrallis tahtoo lentää niin helposti. Sisään! Se ovi on auki. Ja kiitos. Päivää, rouva. Saako istua? Päivää. Olkaa hyvä. No tekö olette tehnyt sen hämmästyttävän löydön? Ai minkä? No sen, mistä oli siis Aamulehdessä. No, enhän minä ole vielä ehtinyt mitään lehteä lukemaan. No siitä 5 kilon kultakimpaleesta. Lukekaa itse, siinä se on. Oi. Hyvä ihminen. Minun mieheni on laittanut tähän aivan minun tietämättäni tämän lehteen. Aivan. No, pitääkö se paikkansa? Siis 5 kilon kultakimpale. No, voidaan sitä nyt niinkin sanoa. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä se on oikein ihana kultakimpale. No minä... Niin, minun mieheni pitää sitä aivan erityisesti. Jaha, no sitä ei kyllä ihmettele yhtään. Tämä juttuhan on suorastaan siis kansainvälinen sensaatio, jos saa sen sanoa. No, kuka sen kaivoksen omistaa? Mitä? Hyvä, sen tietysti, mistä tämä kultakimpale on löydetty. No kyllä minun täytyy sanoa, että se on ihan minun yksityistä omaisuutta. Mutta kai miehenä myös tietää kaivoksen sijainnin. Voisin sanoa, että kyllä hän tietää sen vähän liiankin hyvin. No, onko miehenä myös halukas työskentelemään kaivoksessa? Sanoisin suorastaan innokas. Ja. No, kaivaakohan useinkin? No enkä minä nyt sitä lehdille kerro. Eikä se nyt kuulu teillekään, hyvä ihminen? No totta kai se kuuluu. Tämähän on, kuten sanoin, niin kansainvälistä huippuluokkaa oleva sensaatio juttu. No kertokaa nyt edes se, että auttoiko miehenne tämän kultakimpaleen esiin kaivamisessa? No ei ihan auttanut. Niin no, kyllä hän mukana oli. Hän on nimittäin käynyt kurssit. Vai kurssit? Juu, mutta hän muuta kuin vaan hikoili ja vapisi siinä vieressä. Ei hän mitään muuta tehnyt. Ai jaha, no sepäs mielenkiintoista, sepäs mielenkiintoista. Voitteko te sanoa, että onko se kaivos tässä jossain lähellä? Niin. No kai te nyt isona miehenä tiedätte, että kai se nyt aika lähellä. Kuka siis, minä en varmasti kerro kenellekään, mutta voisitteko te mitenkään näyttää minulle sitä kaivosta? Ettekö näyttää teille? Niin. Minä olen sitä erittäin kiinnostunut. No ilmeestä päätellen kyllä olette, mutta ettekään te nyt mene vähän liian pitkään? Ei, minä vannon, minä en mene missään tapauksessa liian pitkään. Minä haluaisin siis vaan kerta kaikkiaan nähdä sen ja pikkusen katsoa sitä. Minusta tuntuu, että ihan kun ette olisi koskaan nähneetkään. Ei. Minä en nähnyt koskaan sellaista. Mutta totuuden nimessä minä haluaisin ottaa siitä valokuvan. Valokuva? Niin, se lehdelle erittäin tärkeä. Oletteko te nyt aivan viisas? Olen. Minä olen siis meidän lehtemme paras reporteri. Minun juttuja luetaan kaikkein eniten. No aivan varmasti luetaan ainakin juttujen aiheesta päätellen. Mistäs pornolehdestä te oikein olette? Pornolehdestä? Hyvänen aika. Siis meidän lehtemme on erittäin tunnustettu tieteellinen julkaisu. Ai, et oikein tieteellinen. No kyllä, kaikesta sitä tiedettä nykyään tehdäänkin. No kyllä. Tiedätte itsekin käsittää, että tämmönen 5 kilon kultakimpale, sehän kiinnostaa ketä hyvänsä. Niin, minä kyllä uskon, että tämä kultakimpale kiinnostaa, mutta kun minusta tuntuu, että teitä kiinnostaa enemmän se paikka, mistä se on tullut, se kultakimpale. No suoraan, no, se on totta. Kiinnostaa ehdottomasti, mutta ei minä siis itse halua siitä hyötyä. Minä haluaisin vaan tosiaan ottaa siitä valokuvan. Mutta kuulkaa rouva, minähän voisin ottaa 2-3 valokuvaa ja antaa teille sitten esimerkiksi yhden, niin voisitte laittaa sen raameihin ja saattaa sen tähän piirin päälle. Kuulkaa nyt. Te ette ota siitä kuvaa. Ja vielä vähemmän se pistetään piirongin päälle raameihin. Tuliko selväksi? No, tuli. Harmi vaan. No, voitteko edes kertoa sen, että kun miehelle työskentelee tällä kaivoksella, niin käyttääkö hän aivan sellaista tavallista hakkua? No voihan sitä nyt hakuksikin sanoa, mutta... Niin, tämä on lekaa, mikä... Niin, mutta ei se nyt ihan tavallinen ole. Ai jaa. No, entäs onko miehenne... Saanko kysyä tällaista asiaa ensimmäinen, joka on työskennellyt kaivoksella, vai onko siellä mahdollisesti piipahtanut
joku jo aikaisemmin. Niin siis minun mieheni on siinä uskossa, että hän on ensimmäinen. Ja aivan. Siinä uskossa hän saa pysyäkin. Ja. No selvä. Kiitos nyt kovasti, Rova. Kyllä tästä vissiin jonkinlaisen jutun saa aikaiseksi. Sen valokuvan olisin kyllä halunnut mielellään, mutta harmi jos... Minä uskon sen. Näkemiin, näkemiin. Näkemiin, näkemiin. Että oikein tieteellinen julkaisu. Ei ole tiedekään nykyään niin kuin ennen.